Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon tosiaan Tapani Sainio OKM:stä kulttuuri- ja taidepolitiikan osastolta. Ja tässä meillä on tosiaan Miikan kanssa yhteinen intro tähän asiaan. Käydään nämä olennaiset kysymykset, että mitä, miksi ja millä tavalla. En ole ehkä ainoa tässä salissa tai tapahtumassa, jolle toi aamupäivän sessiokin antoi vähän ajatuksia siitä, että mikä ton viitearkkitehtuurin rooli tämän aamupäivän sisältöjen hahmottamisessa voisi olla. Voi olla, että ei nyt välttämättä ihan koko arkkitehtuuriajattelu mennyt uusiksi aamupäivän ansiosta, mutta ehkä saatiin ainakin uusia ideoita ja uusia haasteita ratkottavaksi. Ihan perusasioista, niin tämä meidän nyt päivitettävä uusi viitearkkitehtuuri kattaa OKM-hallinnon alan kirjastot, arkistot, museot ja muut kulttuuriperintöaineistoja hallinnoivat organisaatiot. Eli iso toimiala, missä on hyvin erilaisia toimijoita. Siellä on virastoja, yliopiston erillisyksikköjä, säätiöitä, kunnallisia organisaatioita ja niin edelleen. Eli yhteinen nimittäjä on kulttuuriperintö, mutta toimijoina ollaan hyvin erilaisia ja erikokoisia. Arkkitehtuurissa voidaan kuvata nykytilaa tai tavoitetilaa. Me ollaan nyt lähdetty siitä, että hahmoteltaisiin yhteistä lähitulevaisuuden tavoitetilaa. Sellaista tavoitetilaa, mikä niin kuin perustuu siihen nähtävissä olevaan tulevaisuuteen ja niihin tavoitteisiin, mitä meillä sen suhteen on. Moni läsnäolijoista on ollut mukana tai ainakin tuntee tämän nyt tällä hetkellä voimassa olevan kansallisen digitaalisen kirjaston kokonaisarkkitehtuurin, joka on ollut erittäin käyttökelpoinen väline. Suhteessa tähän niin meillä on varmaan laajempi skouppi, mikä sitten tarkoittaa sitä, että me ei voida olla niin yksityiskohtaisia kuin me oltiin siinä vaiheessa. Tunnistetaan tässä arkkitehtuurissa paremmin Finna- ja pitkäaikaisselvityspalvelun lisäksi myös muita meidän alan keskeisiä yhteisiä ja sektorikohtaisia valtakunnallisia palveluita. Otetaan paremmin huomioon yhteydet muuhun julkishallintoon, julkishallinnon digitalisaatioon ja muihin toimialoille, esimerkiksi ympäristöministeriön hallinnon aloille. Toisaalta niin kuin meidän OKM-hallinnon alalla paremmin otetaan huomioon tutkimus ja koulutus vaikkapa. Ja sitten aamupäivän jälkeen itsestään selvästi niin vahvemmat yhteydet myös muihin EU-aloitteisiin ja infroihin kuin vain europeanaan. Taustasta siitä, että miksi tähän lähdettiin, niin meillä on nyt tämän vajaan 10 vuoden aikana tullut huomattavan paljon uutta nimenomaan digitalisaatiota ja meidän toimialaa koskevaa lainsäädäntöä, tietosuojaa, tekijänoikeutta, tiedonhallintalainsäädäntöä ja niin edelleen. Sitten meillä on tällaista EU:hun kytkeytyvää julkishallinnon digitalisaation visiota, Suomen digitaalinen kompassi. Sitten on ihan niin kuin suoraan tällaista meidän toimialan strategiatyötä, kuten tuossa mainittu kulttuuriperintöstrategia tai sitten vaikkapa kulttuuripoliittisen selonteon luonnos, joka esitellään kohta eduskunnalle. Sitten meillä on tietysti nämä eurooppalaiset data-avaruudet ja pilvi-infrat. Ja onpa tuolla hallituksen ohjelmassakin maininta tästä kulttuuriperinnön turvaamisesta digitoinnin avulla. Eli sinänsä meillä on niin kuin tosi vahva pohja tähän työlle. No sit vähän niin kuin konkreettisemmin, niin meidän olemassa oleva kokonaisarkkitehtuuri on toki sidottu vahvasti tähän kansallinen digitaalinen kirjastohankkeeseen, sen tavoitteisiin ja hallinnointiin. Ja nyt on nähty, että sinänsä sen hankkeet on tavoitteet on saavutettu hyvin, että meidän on niin kuin, tavallaan meidän ei tarvitse niin kuin pelkästään päivittää vanhaa, vaan voidaan myös vähän ottaa uusia suuntia. Meillä on myös niin kuin tullut paljon uusia järjestelmiä, uusia sidosarkkitehtuureita muilla toimialoilla, jotka vaikuttaa meihin. Ja tietysti tämä digitalisaation nopea kehitys ja sen mukanaan tuovat tarpeet. Ja kokonais- tai viitearkkitehtuuri niin on
meidän näkemyksen mukaan sellainen väline, jolla voidaan vahvistaa organisaatioiden valmiuksia vastata tämän digitaalisen siirtymän mahdollisuuksia vaatimuksiin. Ja totta kai tuossa pitää ottaa huomioon, että siirtymä on paitsi digitaalinen, niin sen täytyy olla myös vihreä eli ekologisesti kestävä. Yksi vaikuttava asia on OKM-sivistyshallinnon kehittämishanke, joka koskee meidän toimialan virastoja. Eli meidän nykyisestä virastosta, 11 virastosta vuoden 2026 lähtien, niin meillä on 5 virastoa toiminnassa, mutta kulttuuriperinnön ja meidän aineistojen näkökulmasta huomionarvoista, että 4 näistä virastoista hallinnoidaan kulttuuriperintöaineistoja jollain tavalla. Ja tietysti viime vuosien tuomat varautumisen, henkisen kriisinkestävyyden ja kyberturvallisuuden näkökulmat on sellaisia, jotka myös pakottaa meitä tarkistamaan tätä meidän arkkitehtuuriajattelua ja että onko se validia tällä hetkellä. No, kenelle tätä tehdään? Tässä on erilaisia tarpeita. Mehän niin kuin aikaisemmasta arkkitehtuurista ollaan tunnistettu, että se toimii esimerkiksi tällaisena viestinnän ja johtamisen välineenä, kun halutaan ylipäätään esitellä tätä meidän toimialaa ja sen digitalisaatiota, niin se on sellainen tavallaan kätevä viestinnällinen apuväline. Mutta sitten vähän tarkemmin, niin tämä on nyt se kuitenkin tiedonhallintalain mukaisen niin kuin ministeriön ohjauksen yksi olennainen väline. Eli tämä toteuttaa sitä tehtävää, että ylläpidetään yleisiä linjauksia yhteisten tietovarantojen ja tietojärjestelmien yhteentoimivuuden edistämiseksi. Ja oikeastaan niin kuin rahoituksen ja tämän tehtävän lisäksi niin ministeriöllä ei ihan hirveästi mitään niin kuin muita mahdollisuuksia niin kuin suoraan ohjata toimialansa. Eli tämä toteuttaa tätä tehtävää. Sitten tietysti niin kuin teille kaikille organisaatioille johtamisen ja viestinnän työkalu näiden digitaalisten aineistojen hallintaan, jota työkalua varmasti tarvitaan, kun keskustellaan digitaalisista tarpeista osana niin kuin organisaation strategiaa ja organisaation ydintehtäviä. Ja sitten kolmanneksi tuohon on nostettu se organisaatioiden osaamisen lisääminen digitaalisten aineistojen hallinnassa sekä omassa toiminnassaan että yhteistyössä muiden kanssa. Ja nyt kun oltiin tässä periaatteellisella, niin sanotusti arkkitehtuurin periaatteellisella tavalla, että miksi, niin siirrytään toiminnalliselle tasolle ja päästän Miikan ääneen, eli päästään kysymykseen millä tavalla. Kiitos mun puolesta. Haluan sanoa, että toivon, että osallistutte aktiivisesti tähän arkkitehtuurityöhön, koska meillä on kullakin tässä omat roolimme, mitä Miika kohta esittelee, mutta tässä tarvitaan ihan kaikkien osaamista, oli sitten niin kuin pidempää taustaa tästä digitaalisuuden parissa työskentelevistä tai sitten niin kuin uudempaa näkemystä. Niitä molemmat on yhtä arvokkaita, koska tämä on sellainen juttu, mitä tehdään yhdessä. Kiitos. Kiitos. Hei kaikille. Tosiaan olen Miika Alonen ja CSC:ltä toimin arkkitehtinä tässä KDK-arkkitehtuurin päivitysprojektissa, eli tehdään uutta digimeen viitearkkitehtuuria. Ja miten tämä käytännössä tapahtuu, on siten, että arkkitehtuuria määritellään tällaisen 8 työpäivän ympärillä, joita CSC organisoi. Ja tämä tehdään tiiviissä yhteistyössä kulttuuriperintöorganisaatioiden kanssa ja hyödynnetään olemassa olevia verkostoja ja rakenteita ja viestinnässä apuna tuttu digitaalinen kulttuuriympäristömme, portaali, viestintäryhmä. Ja arkkitehtuuridokumentaatio on tälläkin hetkellä avointa, eli ollaan muodostettu tällainen avoin wiki-alusta, jossa työpajojen valmistelu ja työpajojen tulokset on kommentoitavissa, ja näitä voi kommentoida aina työpajojen välillä. Tässä näkyy myös linkki, että siinä vaiheessa, kun pääsee kalvoihin käsiksi, niin voi tätä kautta mennä tuonne yhteiseen työtilaan ja tutustua siitä ensimmäisen ja toisen työpajojen tuloksiin. Sitten tuossa on linkki ohjeisiin, miten voi liittyä työryhmään, eli se tapahtuu liittymällä sähköpostilistalle, jonka kautta saa sitten kutsuja näihin tuleviin
työpajoihin. Ja jos on ongelmia hallinnukseen tai tällaisiin kommunikointiin tarvittavien työkalujen kanssa, kuten wikiin kirjautumiseen tai sähköpostilistojen kanssa, niin voi lähettää sähköpostia tuollaiseen digimie-help-osoitteeseen, josta sitten saa apua näiden työkalujen käyttöönotossa. Ja arkkitehtuurityö organisoidaan käytännössä siten, että OKM on jo asettanut ohjausryhmän ja toimii sen puheenjohtajana ja osallistuu dokumentaation tuottamiseen ja päättää lopulta arkkitehtuurin julkaisemisesta ja vastaa siitä arkkitehtuurin ylläpidosta ja hallintamallista. Ja ohjausryhmä kokoontuu aina tässä työpajojen välillä. Tässä on aikojen alla kuvattu ohjausryhmien kokoukset, mutta myös järjestetään tällaisia pienryhmiä ohjausryhmän edustajien kanssa aina työpajojen välillä ja haetaan vähän ohjausta sitten seuraavien vaiheiden käsittelyyn. Ja ohjausryhmä asettaa siis nämä työn tavoitteet ja ohjaa sitä viitearkkitehtuurin laatimista. Ja työpajoihin osallistuvat organisaatiot on käytännössä kulttuurialan kulttuuriperintöorganisaatioiden asiantuntijoita. Ja osallistuminen on kaikille avointa ja toivotan kaikki lämpimästi tervetulleeksi näihin työryhmän kokouksiin, joita on vielä monta tulossa tänä ja ensi vuonna. Ja käytännössä CSC vastaa arkkitehtuurikonsulttina näiden työryhmien ja työpajojen vetämisestä ja työpajojen tulosten kokoamisesta ja koostamisesta ja kommentointien läpikäynnistä ja aineistojen päivittämisestä. Ja näissä työpajoissa nimenomaan tuotetaan sitä tietoa, jota tähän viitearkkitehtuurin päivittämiseen tarvitaan. Tarkoitus hyödyntää myös muita olemassa olevia ryhmiä, kuten Digimie tietoarkkitehtuuriryhmää ja CAM-juridiikkaryhmää siihen, että saadaan sitä tarvittavaa sisältöä sinne viitearkkitehtuuriin. Ja tässä listaus työpajoista, joita on vielä tulossa, eli tämän viikon tiistaina ehti olemaan juuri toinen työpaja. Sitä ennen oli viitearkkitehtuurin fokustyöpaja, joka oli tämmöinen livepaja. Loput työpajat on tarkoitus vetää etänä, eli pääsee helposti osallistumaan mistä päin tahansa Suomea näihin työpajoihin. Ja tarkoitus päivittää vaihe kerrallaan KDK-arkkitehtuurissakin olleet osa-alueet, eli palvelut, käsitteellinen taso, looginen taso, fyysinen taso ja niin edelleen. Ja tässä vielä yhtenä nostona ensimmäisestä työpajasta Sitran trendikatsauksen pohjalta tehty trendianalyysi, jossa käytiin läpi, että minkälaisia muutoksia kulttuuriperintöorganisaatioihin, minkälaisia vaikutuksia näillä muutoksilla on kulttuuriperintöorganisaatioiden näkökulmasta. Ja tässä otsikkotasolle nostettuna kulttuuriperintöorganisaation vastauksia ja toimintoja, mitkä sitten auttaa näihin haasteisiin. Ja tarkemmat kuvaukset löytyy tosiaan tuolta työpajan tulokset sivulta. Tuossa on linkki, jossa voi käydä niihin perehtymässä ja kommentoimassa, että minkälaisia toimintatapoja näihin globaaleihin haasteisiin tarvitaan. Siinä nopeasti esiteltynä arkkitehtuurityöryhmien organisointi. Ja tästä vielä linkit sinne. Voi liittyä työryhmään tai kysyä ihan mitä vain tuolta sähköposti kautta. Kiitos, Kiitoksia. Miika. Eli jos ette vielä ole mukana, niin nyt kannattaa ottaa asialistalle tähän työhön mukaan tulo.